alueellisessa päätöksenteossa jatkossakin tulee olemaan tämä vesihuolto sitten, että vesihuollon maksut ja taksat ei nousisi taas liian kohtuuttomaksi, että vaikeuttaa jo olemassa olevia ja ennen kaikkea sitten se vaikeuttaa sitten mahdollisesti uusien vesikäyttöpisteen rakentamista. Kyllä, minusta koulutus on varmaan yksi niitä tärkeimpiä asioita, koska Suomi on kumminkin yhteiskunta, joka elää sillä, että meillä on hyvin koulutettuja kansalaisia. Ja me tarvitaan nuorista sellainen sukupolvi, joka pystyy rakentamaan ja harjoittamaan kaiken näköistä tarpeellista yritystoimintaa Heinävedellä jatkossakin. Yksi varmaan päällimmäisenä on sellainenkin halu, että Heinävesi pysyy vielä itsenäisenä kuntana ja elinvoimaisena. Ja meillä on siihen edellytys, kun pyritään tekemään hyviä ja taloudellisesti järkeviä päätöksiä unohtamatta mitään ikäryhmää lapsista vanhuksiin. Kyllä meillä Heinävesi vielä toivon, että säilyy elinvoimaisena ja itsenäisenä kuntana. Kiitos. Kotikuntamme pitää kehittää elinvoimaa, luoda edellytykset yritystoiminnan luomiselle ja lisätä työpaikkakehitystä. Siitä johtuu kaikki. No, ehkä tärkeimpänä pidän sitä, että turvataan sosiaali- ja terveyspalvelut tasapuolisesti kuntalaisille ja myös semmoista yleistä hyvinvointia ja tuetaan yritystoimintaa, että kuntamme pysyy virkeänä ja elinvoimaisena. Lämmityspuidot tehdään, niin miksi sitä niinkin läheistäkö ihmisen kiusaamaan ylimääräisellä työllä? Minä haluaisin vaikuttaa siihen, että meidän kuntalaisilla on kaikilla tasapuolisesti hyvää olla. Meillä on elinvoimainen kunta, enkä niinkään halua olla rajaamassa sitä, että olen pelkästään lasten asialla, olen pelkästään työikäisten tai vanhusten, vaan se, että meidän kunnassa kaikki kuntalaiset on tasa-arvoisessa asemassa toisiinsa nähden. Ja se, että meidän kunta on elinvoimainen, niin se on meidän paras voimavara. Vähän niin kuin maailmalta on nyt näitä ruokaskandaalia tulluna, niin myös meillä olisi nyt tässä niin kuin ryhtiliike. Me voitaisiin omaa profiilia nostaa sillä, että me profiloiduttaisiin kotimaisen ruoan käyttäjiksi myös laitoskeittiöissä. Uskon kyllä, että meillä käytetään paljon, mutta me voitaisiin käyttää kaikki. Ja se on minun niin kuin päätavoite, että ihmiset oppisivat tuntemaan. Valmistettu Suomessa ei ole sama kuin tuotettu Suomessa. Ne on kaksi eri asiaa. Ne opittaisiin tuntemaan kotimainen ruoka ja ei tulisi niitä harhaostoksia. No ehkä tärkein on tämä terve kuntatalous, että me jättäisi tätä tällä hetkellä olevaa velkaa tuleville sukupolville maksettavaksi. Ja jättäisin sellaisen elinvoimaisen kunnan tuleville muuttajille ja sukupolville, ja että täällä olisi niitä työpaikkoja, koska se on ainut edellytys. Emme elä pelkästään linnunlaulusta täällä periferiassa.